Se on morjes. Tällä viikolla mä tehdäänkin vähän rengashommia. Eli mulla on uudet kumpparit peräkärriin, koska nämä vanhat, mitkä on tässä alumiinivanteella, niin nämä on kyllä niin loppuun ajettu, että näitä ei enää passa siihen alle laittaa. Ihan ensimmäisenä me ruuvataan näistä venttiileistä sielut veke. Ja sitten meidän pitäisi saada tää rengas painettua tästä vanteelta irti. Ja siihen me tarvitaan jonkunnäköinen laite tehdä. Rakennetaan se nyt tässä ensi alkuun. Noniin, nyt me ollaan saatu rengas pois tuosta vanteelta, tai niinku tuosta vanteen urasta molemmin puolin. Tää taustapuoli on vähän jostain syystä tiukempi. Ja sit ei pysty niin paljon kääntelemäänkään. Kun tässä on nämä puolat, niin se kepokko voi mennä vain näihin reikiin. Eli seuraavaksi putsataan tää vanteen kehä, mistä tosta on saattanut vähän mennä hiekkaa tähän näin. Ja sitten laitetaan siihen ihan tällaista saippua. Tää ottaa aika paljon ton renkaan pois tulemisesta tuolta. Elikkä ympäri asti ja sit voidaan kädellä levittää se tänne sekä vanteeseen että tähän kumiin.
Sitten mitä me seuraavaksi tarvitaan on 2 kappaletta rengasrautoja. Mulla on vielä 1 kappale sorkkarautoja tuossa apuna. Mutta periaatteessa nämä on ne mitä tarvii. Sitten me otetaan täältä, se on hyvä aloittaa tuosta venttiilin kohtaa, niin laitetaan tää rauta tonne taakke ja painetaan samalla täältä toiselta puolelta alaspäin, että se menee tonne keskiuraan. Ja sitten nostetaan se tuolta ylös. Ja nyt me otetaan tää toinen rengasrauta ja aletaan täältä sitten mahdollisimman lyhkäisen matkaa kerrallaan. Niin nostetaan tätä kumia täältä ylös. Ja näiden rengasrautojen käyttäminen niin alumiinivanteen reunaa niin todennäköisesti jättää jäljet. Mutta kunhan ei mene tonne uran pohjalle, mihinkä se tiivistyy, niin tää ei pitäisi olla muuta kuin kosmeettinen. Mutta tosiaan näitähän ei suositella. En lähtisi käyttöautoon vaihtaa renkaita alumiinivanteille ihan rengasraudoilla. Nämä on peräkärrin renkaat, niin nää nyt menee vielä. Sitten kun ollaan päästy puoleen väliin, niin sen voidaan tosta ihan käsin nostamalla vetää tää pois täältä. Sitten on tää seuraava, niin tähänkin voidaan vähän se löräyttää saippua. Tehdään se tälleen päin, että laittaa käteen saippuani ja sitten pyöräyttää sen täältä reunaa pitkin. Noin. Tällä sitten sama homma, eli nostetaan se tuonne uraan. Tässä on keskellä sellainen syvempi kohta. Rengas niinku siihen uraan. Sitten täältä saadaan rengasraudalla tää reuna nostettua ylös. Ja sitten samalla viisiin lyhkäisillä pätkillä täältä kaivetaan tuota reunaa. Ja tähän mä yleensä tykkään käyttää yhden sorkkaraudan tuohon pitämään näitä reunoja, koska siinä vaiheessa kun tän kampeaa tonne sisään, niin se tahtoo vetää ton kumin tonne takaisin uraansa tai tonne päälle. Näin. Ja nyt kun tässä on kumi pois päältä, niin tän on hyvä sitten putsata tää ura tästä, mihinkä toi kumi niinku tiivistyy, nämä pinnat. Vaikka tuolla ihan teräsvillalla pyyhkii nämä vanhat röpöt pois. Ja sit voidaankin laittaa jo toi uusi kumi päälle. Nyt kun tässä on tää kumi pois, niin me nähdään paremmin tää profiili. Eli se rengas asuu tässä ihan reunimmaisessa urassa. Ja tuolla koneella, mikä tuossa seinän vieressä on, niin me painettiin se tästä niin kuin tämän ensimmäisen nyppylän yli. Eli sitten kun me aletaan laittaa uutta rengasta päälle, niin meidän pitää katsoa ensin, että kummin päin me tää laitetaan. Eli tässä mallissa nyt on merkitty tähän kumiin, että tää on outside, eli ulkopuoli. Ja tää on inside, eli se tulee niin kuin näin päin painettavaksi tuohon paikalleen. Mut esimerkiksi nämä talvirenkaat, niin nämä pyörii parhaiten ainoastaan yhteen suuntaan, niin silloin näissä on merkintä rotationi, eli kumpaan suuntaan ne pitäisi pyöriä.
Miksi mä löydän tästä? Tuolla on rotationi tonne suuntaan. Eli nää pitää sit muistaa katsoa, että kummin päin tän asentaa sitten tuohon renkaalle. Ettei tuu sit kaikki samoin päin laitettua ja sit pitääkin kääntää toisen puolen renkaat taas ottaa pois päältä ja laittaa paikalleen. Sitten jossain näissä renkaissa on tässä on tämmönen stiblu. Pien merkintämaalaus. Tämä on tällainen keltainen täppä, niin se meinaa sitä, että venttiili olisi hyvä tulla tähän kohtaan. Eli tämä on niin kuin venttiilin merkki. Kaikissa rengasmallissa sitä ei ole. Esimerkiksi noissa kesärenkaissa, niin mä en löytänyt tota, mutta tässä talvirenkaissa näistä löytyy se. Niin se pitää muistaa. Eli ensimmäisenä putsataan nämä kumit. Nämä todennäköisesti on aika puhtaset jo siinä kohtaa kun nämä tulee. Mutta se ei haittaa yhtään vaikka ne vähän putsailis vielä lisää. Ja sitten otetaan taas tätä saippua. Vetästään tähän niin kuin sisäreunaa tää. Ihan reilulla kädellä voi laittaa. Se muljahtaa tonne paikalleen tosi paljon paremmin, kun tässä on laitettu vähän saippua. Ja sitten me laitetaan taas venttiilin kohtaa ensin. Eli painetaan toi rengas tonne uraan. Noin. Sitten otetaan rengasraudalla taas. Muistetaan painattaa tätä niin kuin tonne päin, että se ei taho sitten lähteä karkuun meiltä. Niin tosta reunasta vähän kerrassaan napsutellaan sitä tonne paikalleen. Vuoroperään näitä rengasrautoja tonne paineleen, niin se tulee aika helposti. Ja yleensä kun on ihan tulen uusi kumi, niin tää on sen verran löysä, että tää ihan helposti tänne pitäisi mennä. Sitten jos on jotain vanhoja kumeja, niin kuin peltoauton renkaita ruuvailee pois ja paikalleen, niin ne voi olla tosi tiukassa mennä paikalleen. Että yleensä tää ensimmäinen muljautus on helppo, sitten tää seuraavassa joutuu vähän sen enemmän taistelemaan. Ja nyt mä oikeastaan voisin lähteä vaikka jopa tuolta vastakkaiselta puolelta venttiilin toisesta päästä. Eli käännetään vanne vaan ympäri. Ja tässä kohtaa se, jos siinä on se venttiilin merkki, niin laittaa sen kohakkain. Eli painetaan tää ihan reilusti, voi painaa tän kumin lyttyyn, että se menee tonne niinku paikalleen. Sitten mahdollisimman paljon, mitä saa itse omalla painollaan painettua siitä paikalleen, niin se aina helpottaa tuota rengasrautahommaa. Noin. Nyt kun meillä on kumi paikallaan, niin me ei laiteta vielä tuota venttiiliä paikalleen, vaan me nyt täytetään tää rengas niin, että toi sielu on pois, koska
jos tää vuotaa jostain täältä reunasta, niin se on ihan turhaan siellä paikallaan rajoittamassa sen ilman sisälle pääsyä. Eli otetaan tosta renkaan täyttömasiina ja aletaan painaa tänne ilmaa sisään. Eli nyt se vuotaa jostain reunasta, niin painetaan sinne ilmaa ja koitetaan heilutella tätä kumia niin, että se tukkisi ne kaikki vuotokohdat. Se kyllä sit muuttuu se ääni paljon semmoiseksi, no sen huomaa kun se alkaa pitää ja sit se alkaa turpoamaan toi vanne. Joo, tää ei taho nyt mennä tälleen helpoilla konsteilla. Voitais vähän kokeilla pompotella sitä. Pompotella ja jos se sillä sitten lähtee menemään. Noin. Ja sitten se pamahtaa pari kertaa. Pamppaa ja pam. Nyt kun siinä on kumivanteella, niin me voidaan laittaa venttiili takaisin paikalleen ja täyttää sen normipaineeseen. No niin, näin me saatiin vaihdettua rengas, uusi kumppari vanteelle. Me saadaan peräkärriin taas pitkäksi aikaa ajopeliä. Laitahan peukku, jos tykkäsitte tai oli hyötyä. Me nähdään taas ensi viikolla. Pysykähän terveinä. Se on morjens.